Me ollaan täällä Lemmenjoella pakkaamassa näitä kesän romppeita kelkkoihin. Polttopuuta, polttoainetta, ränniä ja sisällä on vielä vähän kaiken näköistä roskaermua. Karkeaa valoa riittää vielä pariksi tunniksi ehkä. Pikkusen lunta satelee, että keli ei ole ihan maailman paras, mutta katsotaan miten käy. Joo, kottipyörä ja ränniä vielä seuraavalle kierrokselle tuli sen verran jo painoa tuohon. Ei oteta turhia haasteita itsellemme. Päästään tälle kohtuu stressittömästi menemään. Saadaan vielä tuo kelkka käyntiin tuolta. Polaris. Uudet tulupat se halus! Lemmenjoelta lähtiessä matka alkaa kulkemalla Kaapinjounin kentän läpi. Kaapinjouni on vanha saamelaistila, joka on ollut asutettuna tässä Lemmenjoella jo 1800-luvun puolelta asti, aina vuoteen 2004 asti. Nykyään kesäisin tänne kentälle tuodaan Metsähallituksen toimesta lampaita ja lammaspaimenia, jotka ylläpitävät tätä kenttää sen luonnollisessa tilassa, jos näin voi sanoa. Reitti nousee Kaapinjounista ylös ja kulkee Heinäjärven halki ja niin pian Hanhijärvelle ja Keinoäytsin halki lopulta ylittää Ravadasjoen ja lähteekin sitten nousemaan Hukkaselkään. Mutta ennen kaikkea tuoltakin matkalta löytyy kaikkea muutakin mielenkiintoista, kuten esimerkiksi vanhoja kaivinkoneen raatoja, jotka ovat vielä matkalla alaspäin. Joku matka ajeltu ja täällä on aina välistä tämmösiä ihmeen pressuportteja. Mä aloin miettiä, onkohan nämä se operaatio Lemmenjoki jotain välietappeja vai mitä nämä, kun ei nää poroajan niinku peräjiäkään oo. Onko tässä aina päiväetappi, kuinka paljon kaivinkoneen pitää edetä vai mikä homma tää on? No, ehkä selviää tämmössä maisemissa ollaan tällä hetkellä. Mutta joo, ei tuholta päiväpaloa, niin me hyppään takaisin ratsun selkään ja jatkan matkaa. Matka jatkui verkkaisesti eteenpäin ja seuraavaksi olikin vuorossa Keinoäytsi, tällainen mahdottoman syvä kuru, tai äytsi siis toisin sanoen. Ja vaikka kelkan mittari tosiaan näytti koko ajan huimaa lukemaan 0, niin pikkuhiljaa kuitenkin nämä maisemat vaihtui eteenpäin ja alettiin lähestymäänkin sitten seuraavaa kunnon nousua pikkuhiljaa Hukkaselässä. Hukkaselän kohdalla, tai tässä nousussa siis, maisema muuttuu radikaalisti. Noustaan tuolta mäntymetsästä tälle tunturikoivikkotasolle ja lopulta oikeastaan aika pälvikaljulle hetkeksi, kun mennään Hukkaselän päältä. Tää on aika kova nousu, vaikka se tässä periaatteessa ihan hirveästi näy, mutta siinä on muutama semmoinen kohta, missä on kyllä melko moni kelkka jäänyt jumiin tai kellahtanut kyljelleen, ja muistan itsekin joskus olla semmoisessa letkassa, jossa vettiin kaivinkoneen kauhaa muun muassa tätä mäkeä ylös, ja olihan se melko mielenkiintoista puuhaa, varsinkin siinä vaiheessa, kun alat miettimään, että toivottavasti kukaan ei tule ylhäältä alaspäin rikkinäisen kaivinkoneen kauhan kanssa yhtä aikaa. Et se on hyvin herkästi aika iso katastrofi, mikä siinä saadaan aikaiseksi.
niin, saatiin jännitystä tähän hommaan. Niin kurja keli täällä tunturissa, että tuon perkeleen potta päässä ei näe mitään. Se pitääkin olla vielä. Tuosta ajoin ja en tiedä, jotenkin oli niin pehmeistä kirjonnakaan ajoin kelkaan. Sai pystyy vielä, niin lähet. Nyt se taas lähde käyntiä ja joka paikka hämppää. Katsotaan, mitä mä vielä tästä. Tai sitten joku hakee minun jäätyneen kalikan tältä pois keväällä. Saatiin käyntiin. Sisko ajaa ja vähän jotain lukemaan, mutta on kyllä melkoinen keli. Me ei nähdä sinisiä merkkitikkuja enää, ne katoaa tuossa. Hankalaksi. Katsotaan monesti kun me saa nykittua, kun täällä ei näe yhtään mitään. Saatiin ajettua pätkä taas tuosta, että me ollaan täällä. Mistäs me oikeastaan ollaan? Aitavaara näkyy suoraan edessä ja Vartiisko tuolla minun etuvasemmalla. Joo, on vähän lunta kämpäneessä. No niin, päästiin perille vaikeuksien kautta. Kello oli, paljon se oli? 8:30. 8:30. About pikkusen vähän myöhemmin mitä ajatellut, mutta ei paha. Kyllä oli tuo Aitavaara ja Hukkaselän väli, niin kyllä melkoinen myräkkä. Ei nähnyt yhtään mitään välissä. Jänskätti vähän ajaa, mutta nyt ruvetaan kaivaa mökki esille ja purkamaan nuo eväkset tuolta, että ne ei kovin jäävy. No niin, mä oon täällä Karjaan kämpän sisällä. Täällä on +4 astetta ja huomasin tuossa pöydällä viime kesänä kun Villen kanssa lähdettiin, tehtiin tämmönen checklisti. Se oli paikallaan vieläkin, eli me ollaan seuraavat, jotka on tullut tänne Huhkottaa voimille. Tupatarkastus vielä tähän illan päätteeksi. Katsotaan miten tämä nyt on saatu lämmitettyä. Taisi olla kohta 10 astetta jo likempänä. Kurkata miltä näyttää. Eli kamiinassa on tuli ja meillä on hankittu vielä tämmönen hieno fööni. Mä en tiedä mikä tämä on, kamiinatuulet nimeltä. Niin idea on vissiin se, että se nyt tuossa kuumenee nuo retilat tuolta kanssa, sitten se bukkaa tupaan tuonne päin. Siinä on minun sisko esittäyty, jos haluat. Pauliina. niin puhaltaa sinne paukun suuntaan lämmintä ilmaa ja meillä on siellä on evää pöydällä. Älkää välittäkää niistä. Ja ulkolämpötila on, oliko se oli -4. Meillä on tällä kaikennäköistä remua levällään, että levitellään noita nukkumahommia nyt seuraavaksi ja varmaan joku pikkunen iltamurkina ehkä, en tiedä. Kaikki. Mutta tässäpä sitä alkaa olla sitten, kun seuraava setti, kun alkaa nämä järjestelemään ja purkamaan kaikki silleen, että ne kehtaa laittaa oottelemaan kesää. Mutta tässähän nyt on varmaan monta päivää ollaan täällä, niin saa nähdä mitä kaikkea jännää tässä kerkeää, mutta lyön tältä erää nyt pillit pussiin ja me sokas niitten, niin ennen kuin tyystin sokeudun, niin katsellaan seuraavalla kerralla. Morjens!